Kevyet jalat plantaarisukka on Amerikoissa kehitetty sukka jalkapohjan ja kantapään kipujen hoitoon, eli plantaarifaskittiin, neuropatiaan ja nilkkakipuihin ja turvatukseen. Sukan salaisuus piilee siihen ommeltujen erilaisten kompressioalueiden tukeen, jotka tukevat juuri oikeasta kohtaa jalkapohjaa ja jalkaholvin kaartaa ja näin lievittäen kipua ja tehden sinulle liikkumisen helpommaksi. Sukat ovat erittäin miellyttävät jalassa, ne eivät kiristä, mutta kuitenkin niissä on tasainen puristuskompressio, jolle niitä on erittäin miellyttävä pitää. Resorit ovat venyviä, eivät kiristä turhaan. Samoin erittäin laadukkaasta materiaalista tehty, ovat erittäin kestävät vuosia. Ja pesu tapahtuu näissä niin, että mieluummin käsinpesu haaleassa vedessä, tai jos haluat konepestä nämä, niin silloin 30 asteen kirjopesu, mutta ei linkousta eikä rumpukuivausta. Minä olen Kimmo, hyvinvointiverkkokauppa Flinkistä, ja olen 5 vuoden aikana saanut auttaa jo yli 10 000 suomalaista näiden vaivojen lievittämisessä ja helpottamisessa. Elikkä nämä sukat todella toimivat, vaikka monet ovatkin ensin skeptisiä ja sanovat, että ei tuollaista ole mitään apua, mutta sen jälkeen kun niitä on kokeiltu, niin sanoo, että aivan uskomaton vaikutus tällaisilla sukilla on. Elikkä jos sinulla on näitä vaivoja, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla ja tehdä liikkumiseksi paljon helpommaksi.